Monday huomenta. Tässä ollaan lähdössä, pisti oikein parasta päälle ja kohti kaupunkia. Silmälääkäri. Mulla on siis oikeassa silmässä, niin siinä on jo vuosia mennyt enempi ja vähempi semmosia pieniä mustia roskia niin kuin valoa vasten, kun katsoo tai taivasta tai valkosta tai lumea jotakin kirkkaampaa, niin huomaa. Ja sitten viime heinäkuusta alkaen, niin siihen tuli semmoinen epämukava tunne, että siis välillä se oli ensi alku vaan niin kuin aamusi, että ihan kuin joku puristaisi sitä silmää, että semmoinen paineen tunte. Ja vähän semmoista kaiherrustakin. No sitä myötenhän sitä alettiin sitten hoitaa kostutustipoilla, mutta ei niistä ollut niin kuin mitään apua, minkäänlaista apua missään vaiheessa niihin tuntemuksiin. Sitten siinä oli jossain vaiheessa semmoinen, ihan niin kuin olisi puoleen näkökenttää tuossa oikeassa silmässä, niin laitettu palaa jotain kalvoa. Että oli niin kuin aika selkeä rajana semmoinen osa, että oli niin kuin huonompi näkö siinä. Vähän niin kuin yläkulmasta näki paremmin kuin että alas. En mä osaa selittää. No se sitten on taas vähän mennyt ohi, mutta nyt on niin kuin sitten koko silmässä heikennyt näkö sillä, että valot on himmeämpiä ja mustat on harmaampia. Ja aikaisemmin mulla oli niin kuin lähinäköongelmaa, mutta nyt mä en näe kauaskaan tuolla silmällä. Niin sitä lähdetään tutkimaan, että mikä homma. Päällikkö lähtee reissuun mukaan ja kinnulalainen kesäauto on nyt päättänyt sillä lailla nämä asiat, että ajellaan vain aurinkoisina poutapäivinä. Siinä lakkas pyyhkiä toimimasta. Päällikkö vaihteli siihen tässä aamulla releen ja sulakkeen, vaan ei auta. Lähdetään Mersulla. Gasolino. Pumppuhinta 1,82. Tänään. Tyhjä tankkihan tässä on, tietysti. 125 kilsaa meillä on pihasta pihaan tuonne sairaalaan matkaa. Hienot rouvathan matkustaa takapenkillä. Meidän kaivella täältä tukkakuti. Lankakauppaa. Pitäisikö ostaa tavan pelikortit? Voisipa saada pasianssia, sähkökatkoaikaa. Nyt on silmät tutkittu. En paljon sairaalasta kuvannut, kun siellä on niin kauheasti ihmisiä, että ne tuu kuvanneeksi ketään. Enkä näe edes itseäni tästä. Pupillat on kuin lautaset, kun ne laittoi niitä tippoja ja katsoi silmän ohjeet ja kaikki. Ei löytynyt vikaa. Odotan kutsua päämagneettiin. Kotona ollaan takaisin ja olipa muuten jonkun verran hurja tuo ajokeli takaisin kotiin. Tuesday huomenta. Ulkona sattaa vettä, ei ole kuivaa paikkaa. Eikä ollut kyllä minun silmissäkään kuivaa. En eilen sitten kauheasti höpötellyt sen enempiä. Oli kiva tuolla kaupungissa, kun kävin, niin päässin kärkkäisellä pysähtyä, kun siellä noita käsityölankoja myyä, noita tropsin, niitä ei oikein. Tuota novitaahan on joka tokmannilla, mutta minua aivastuttaa se, ne novitalangat ihan kauheasti. Mä en tiedä, mikä siinä pölisee, mutta tropsilangat ei aivastuta. Ei löytynyt tosiaan silmistä mitään rakenteellista vikaa. Oireet silti toin kotiin mukana, niin ettei ne sinne jäänyt. Ja
oottelee magneettiin siis aikaa postitse ja sen pitäisi 2 viikon sisällä jo olla. Ja lähinnä sellainen poissulku mielessä. Mitä minä olen silmiä ja niin kuin näköaistia opiskellut työni puolesta, niin sen lisäksi, että meillä on näkyvät elimet tässä, niin sehän on aika monimutkainen prosessi, että me nähdään niin kuin, muistaakseni me nähdään maailma niin kuin ylös alasi. Ja sitten aivot kääntää sen kuva oikeinpäin ja se näkökeskus on tuolla jossain takaraivolla, kun se oli. Niin se magneettikuva, niin eihän se nyt ihme ole, että jos siellä joku sipuli kasvaa tai joku hematooma tai Alzheimer-plakki tai joku painaa tai hermoo, että kuva kyllä kääntyy oikein päin, mutta se ei ole kovin hyvä, niin sitä niin kuin siinä sitten kuvaillaan ja katsotaan, että jokuhan tuo aiheuttaa. Mutta emäntä lumpusteli pitkin kaupunkeja ja Citymasterin kyydissä heille, niin pyykkivuori ihan valtava ja kotitöitä tässä on. Sitä piti sanoa siitä, kun ne katsoi noin silmän pohjat ja laittoi silmiin semmoset tipat, mitkä laajensi noin pupillit lautasen kokoiseksi, niin olisin tutkimuksen jälkeen muutaman tunnin aika psykedeellisen näköinen maailma, kun kaikilla katulampoilla ja autojen ajovaloilla niin oli semmoset pyörivät tähdet polttimoitten ympärillä. Kyllä minä mietin siinä, että onkohan tuo täällä periferiassa, näkeeköhän sitä säkkipimeessäkin, kun pupillit on niin laajat, mutta ei nähnyt, mutta kyllä oli valot koko illan tosi kirkkaan näköiset. Kyllähän näitä vehkeitä osaa vaikka silmät kiinni käyttää. Eli välisiä sieniä. Leikki hetkeä tähän aamuun tässä. 5 aistiahan meillä on. Tuntoaisti, makuaisti, hajuaisti, näköaisti ja kuuloaisti. Oikein mistään ei mielis luopua. Vaikka kyllä minun kuulo on kuitenkin valikoiva ja näköökin toisinaan, että vaikka näkee, niin ei näe mitään. Että se on sitten enempi ymmärrysasioita. Eikä sitä aina maistakaan kunnolla, eikä haistakaan. Kyllähän niissä voi olla tämmöisiä. En minä nyt jää miettimään sitä sen enempää, kun minä en voi sille mitään. Ja jotenkin tässä pärjää ja kyllä tuolla vasemmalla vielä tupettaa näkee ja tehdä käsitöitäkin. Nyt tuli hyvinvointialueelta tekstiviesti. Katsottava, että periikö ne liikaa maksettuja palkkoja takaisin vai mikäs sieltä tuli. Kyllä sieltä tuli kutsut magneettikuvaa ja sitten lääkärin soittoaika, mutta joku tuossakin nyt on pielessä kyllä, kun tuo soittoaika on paria päivää ennen kuin tuo magneettikuva. Tuli sieltä oikaisukin heti perään. Vaan nyt minun pitäisi alkaa opiskelemaan tätä lääkehoidon osaamisen perusteita verkkokurssimateriaalia, jotta on sitten taidot hallinnassa toisten auttamiseen, niin tuossa ihan piakkoin. Katellaanpa tätä ulkoilmaa hetki. En ymmärrä, millä päällikkönäkin ajaa kesäautolla töihin. Laitoin viestin perään ja kysyi. Ei se vastannut. Tai vastasi se viestiin, mutta ei kysymykseen. Lumilinko kävi illalla kiskasemassa tuosta valkoista asiaa pois ja meillähän ei tossa oo mikä se on, ettei toi tippuisi rapu eteen tuo lumi eikä tuula, niin sulaistit pois ennen kuin se tippuu mojahtaa tuohon, vaan ei se taida ehtiä sulla tuolta aika hyvin sulaa. Tämmöstä täällä näytti +4 tuo lämpömittari. Kylmältä tää kostee tuntuu. Jotenkin kylmemmältä kuin pikkupakkane. Inhottava, menee luihia ytimiin. Huomenna Laura hoitopäivä ja ajelen tuonne kylille ja huomenna postitaan sen arvontapalkinnon vasta, kun eilen oli vähän huono päivä ja tänään en liiku mihinkään. Kyllä kai saa ostaa hiekotussepeliä seuraavaksi tänne pihaan. Toivottelen viikonjatkoja teille ja kiitoksia tämän videon katsomisesta ja antakaahan mainosten pyöriä. Ja nähdään seuraavalla videolla. Voikaa hyvin ja pysykää pystyssä. Moikka!